tehtiin sitä. Eli kun pallo osuu maahan, niin naksautetaan. Mutta nyt teidän täytyy olla skarppina. Silloin kun pallo osuu maahan, ei tapahdu mitään, mutta silloin kun se osuu tuohon pöytään, niin tapahtuu. Ja silloin kun naksahtaa, se naksu aloittaa koko prokkiksen. Silloin kun se tuohon kuuluu naksahdus, milloin käsi menee taskuun, niin se toimitetaan tuonne lautaselle, jonka jälkeen sun on oltava metrin päässä lautasesta seuraavaa varten. Mä maksoin tästä tiedosta 3 tonnia viime vuonna. Joskus pitää liikkua nopeasti. Jos mä saan vahvistaa nopeasti, mä olin unohtanut liikkua nopeasti. Mä maksoin kalliisti sitä tiedosta. Joskus pitää liikkua nopeasti. Naksun jälkeen toimita nopeasti ja palaa sinne, mistä ei edes seuraavan toimittaa nopeasti. Okei? Teillä on selkeä kohde. Koiran suu tai palkitsemisalusta tai mikä tahansa makupala-aparaatti, kuppi, mikä ikänä onkaan. Kriteeri, mistä naksautetaan, toiminta on kaiken aikaa. Kriteeri, mistä naksautetaan, on se, että se osuu tuohon. Ja sen jälkeen puoli sekuntia maksimissaan, että se on niin käytännössä tuolla se ensimmäinen nappula ja sen jälkeen puolessa sekunnissa takaisin. Koska voi olla, että se tulee heti uudestaan. Paha. Kun ei tiedä yhtään, kun mä oon niin hyvä heittäjä, mä tiedän mihin se osuu. Varokaa päitä, ne ei ole hyvä heittäjä. Mä tiedän mitkä se osuu käytännössä. Niin, itse sanoo, ei ole hyvä heittäjä, tämähän tulo. Mutta mä täytyy häiriötekijä mun krampassa. Jani Enemmän heiluttaa. Okei, napsuttimet on, makupalat on. Kädessä voi olla valmiina, jos haluaa puskata. Ei, mä en. Taskusta suoraan, jos Mä oon pitänyt aina kädessä. Ei se oo puskaa. Minä en ole sitä kädessä. Ammattitaito. Niin. Se on ammattitaito. Okei. Ai, se piti pöytä. Sitä mä nyt meinasin. Oho. Kato vain tänne tuonne Markita. Tää tarjoaa toimintaa. Onko kaikille yhtä koronaa siellä laudassa? Susta näkee, hei Tommi, milloin sä viskaat. Se on tarkoitus, niin Ai pitääkin nähdä. Koirakin tarkkailee. Voitte ennakoida sitä liikettä. Joskus se voi sitä huolimatta olla. Se joskus voi tehdä sitä. Hei, ja sit jos tekee tommosen virheen, kun